partio yhdessä tekemistä, vastuunottamista ja johtajuuteen kasvamista. Partio on tosi monipuolinen harrastus. Täällä voi oppia kaiken, mitä ikinä haluaa oppia. Aina yhdistyksen kirjanpidosta erätaitoihin. Tämä kiipeily oli tosi kivaa, vaikka se olikin vähän jännittävää ja korkealla. Ja mun mielestä partios parasta on just tämmöiset tapahtumat ja kesäleirit ja sitten tietysti luonto ja kaverit.